Tervetuloa Finlandia-taloon. Minun nimeni on Päivi Roiko ja vastaan Finlandia-talon operatiivisista osastoista operatiivisena päällikkönä. Finlandia-talo on mittavan peruskorjauksen jälkeen avautunut kaikelle kansalle. Niin sanotusti herraskansan monumentti on nyt vihdoin sitten saavutettavissa niin, että tänne voi tulla ihan päivittäin käymään ilman ennakkovarauksia. Joka päivä meillä palvelee tällä hetkellä tosiaan palvelupiste ja näyttely sekä tämä meidän Finlandia Cafe & Wine, jossa me tällä hetkellä ollaan. Sen lisäksi me ollaan avattu aivan upea Finlandia Bistro-ravintola ja sittenhän meillä on mittavat tapahtumapalvelut. Jotta näitä palveluita pystytään täällä päivittäin tuottamaan, niin meille on todella tärkeää se, millaisten kumppaneiden kanssa me tehdään yhteistyötä. Ja Lindström on yksi meidän valikoiduista kumppaneista ja heidän kanssaan me toteutetaan oikeastaan kaikkea, mikä liittyy siihen asiakaspalveluun ja asiakasrajapintaan. Erityisesti ravintoloissa meillä on käytössä niin keittiössä uniformut, eli kokin takit ja housut, esiliinat, palvelupuolella myös brändätyt logolliset esiliinat ja tietenkin servetit ja pöytäliinat. Saniteettitiloista meillä löytyy normaalisti, kuten monessa muussakin paikassa, tutut ja turvalliset käsipyyherullat ja sitten vaihtomatotkin tulevat meiltä. Eli Lindström on meille aivan äärettömän tärkeä yhteistyökumppani. Me toimitaan yritysten kanssa, joilla on samanlaiset arvot ja mun mielestä Lindström edustaa tässä tosi kivasti sitä, että suomalaisuutta, sitä semmoista perinteikkyyttä, pitkäjänteisyyttä, jos ajatellaan asiakassuhteiden pituudessa ja sitä, että me tarjotaan asiakkaille suomalaisia palveluita. Niin se on tärkeää meille. Lindströmin kanssa yhteistyö sujuu tosi kivasti, eli hyvin asiakaspalveluhenkisiä ja nopeasti saadaan vastauksia asioihin.